Homma nimi on siis se, että mun oli pakko paljastaa jo eilen tää juttu Lissulle, mitä hän tulee tänään tekemään. Mitä sä googlasit? Millä hakusanalla? Että tannelihyppy kuolema. Miksi sä sellaisella hait? No, että kuinka monta ihmistä niinku siihen kuolee? Nyt ollaan Lissu aika lähellä. No ollaan. Luotettava oloset jätkät, oikeesti. No parempi on olla. Vitsi, mua jännittää. Mun on pakko sanoa, että tää on kyllä tosi spookii. Tuo näyttää Lissu. Oliko siistiä? Oli toi kyllä siistiä, mut en mä kyllä heti menis uudestaan.